Tervetuloa Tekniikkatallin uudelle videolle. Mä oon Samuli ja tänään meillä olisi tämmönen Mi Handheld Vacuum Cleaner 1C testattavana ja unboxattavana. Katsotaan ensin vähän, että mitä tuossa laatikossa lupaillaan, että mitä te niinku tekis. Eli ensin täällä olisi 120 AV, eli olisiko sitten ilmavatin imuteho, 60 minuutin akun kesto, todennäköisesti ekomoodilla. Multisyklinen tekniikka, varastettu varmaan Dysonilta. 5-asteinen filtraatiosysteemi, eli HEPA-luokiteltu ja erilaisia imurin päitä mukana. Täällä on tämmöisiä kaiken näköisiä kivoja kuvia. Siellä on Space 3.0 Core Power, mainoslausemoottori ja niin edelleen. Ei kai siinä muuta kuin avataan laatikko ja katsotaan mitä pitää sisältää. Tuolta vähän teräasetta. Kätevä tämmönen kantokahva, arvostan kyllä. Mut joo, täältä ensimmäisenä tulee vastaan käyttöohje. Ihan kielinen näyttäisi olevan englanti ainakin. Loput on jotain kiinat ja indokiinat sun muut kielet. Virtalähde. Voisin väittää, ellei olisi niin logoa, että olisi Applen tekemä. Tuntuu ihan siltä. En oo siis mikään Apple-fani, mutta olen kyllä Applen tuotteita käyttänyt. Jos Apple tekisi imurin, niin tää olisi kyllä varmaan se, mutta juu, siellä on virtalähde. Roskat roskiin. Sitten siitä, tää on varmaan imurin varsi. Juu, siinä on semmonen, ja siellä tosiaan menee noin sähkökontaktit tuossa mukana, koska noissa imupeissa on vissiin kahdessa, jos mä oikein ymmärsin, niin oma moottorinsa ja tuolla kans näkyy samat kontaktit. Sitten täällä olisi seinäteline. Latauskontakteilla ei tarvitse mitään johtoa laittaa erikseen kiinni. Tää on ehkä vähän tämmönen muovisempi, mutta viimeistely on ollut tämmönen pehmeä. Nyt niinku natise, mutta vähän tätä saa taipuu. Tuolla on tosiaan joku virralle pistoke, mikä kontakteista tulee, se on hyvä. Sitten meillä on täällä imupää, ensimmäinen pienempi. Siellä olisi tommoset harjat. Ja tuolla on sähkökontakti, eli tuolla on oma moottorinsa. Electric Might Brush. Ketä on tehty varmaan juurikin noille patioille ja matoille ja muille kangaspintoille, että saisit koirankarvat ja muut epäpuhtaudet kangaspinnoista pois. Tässä on hyvä tuollainen kulmakin, niin pysyy imuteho aina hienosti mietitty. Sitten täällä on proput ja ruuvit oikein saa seinäkiinnikkeelle. Se on aina plussaa. Ei imuuri sitten alas ja aiheuta halvausta yöaikaa. Täällä on tämmönen isompi pää. Tää on sitten kovalle lattialle, sileille lattiapinnoille. Täällä on rullat ja tää on tämmönen tosi pehmeän tuntuinen tosiaan. Ja täällä on joku lukitus. Jaha, sieltä aukeaa tommonen. Jaa, tän saa vaihdettua tän rullan sit, kun se menee huono. Erinomaista. Toikin vaihdettavan näköinen. Taipuu hyvin joka suuntaan. Ja sähkökontaktit on sielläkin omalle moottorille. Sitten on lisää lappuja. Takuukirjat. Ei tee juuri mitään. Pahnoja.
Sitten täällä olisi tämmönen pieni harjasuutin näköjään. Saa tämmöt ahtaisempiin paikkoihin. En tiedä mikä tämän funktio vielä on, mutta joku se funktio on. Selviää myöhemmin. Sitten on vielä viimeinen. Vielä pienempi. Eikö niitä? Varmaan ajatellut, että on kova pää ja sitten se haluaa harjapää, niin se saa tohon. Joo. Semmonen. Näissä tosiaan ei taas ole sähköä. Ei tarvitse semmoista. Ja pikalukituksethan näistä näytti kaikissa olevan. Tää tuntuu kans aika perusta. Ei nyt mikään 1 000 000 euron imuri. Tosin en oo ikinä 1 000 000 euron imuria nähnyt, mutta ihan käytön kestävän tuntune. Täällä on itse imuri ilmeisesti, ainakin parempi olla muuten. Jaha, sieltä lähteekin jo vetoja imurissa heti paketista. Täällä on taas mainoslappusia. Juu. Ehkä samat asiat käyty läpi. Eli tän näköinen kampe. Ei oo mikään ihan hirveän painava. Olisin varmaan voinut jostain sen painonkin katsoa. No, mä laitan sen tähän niin. Mutta tää tuntuu kyllä ihan todella hyvä käteen ja tuntuu imevänkin. Täällä on päässä tehonsääntö. On sen olo, että imeekin jotain. Ja näköjään jos toi telakka ei lataa tai jostain muusta syystä haluaa ladata johdolla suoraan, niin tuolla on sille paikka. Akkua ei varmaan saa irti muuta kuin purkamalla. Mut joo. Katsotaan sitten äkkiä vähän miten ne sopii yhteen ja miten nämä toimii. Eli tässä olisi nyt tää itse imuri. Tuossa näytinkin jo, niin täällä tosiaan liipasin. Siitä lähtee päälle, ei ole mitenkään portaalinen, että tehot on tuolla sitten 3 kappaletta ja täältä aukeaa suodatin, pestävä, anna kuivua 24 tuntia. Hyvä asia, ei tarvitse ostella suodattimia koko aika. Tuolta meitä aukeaa roskasäiliö, kätevästi tiivistetyn. Siellä näkyy sykloneita. Tän saa täältä kiertämällä irti. Helppo puhdistaa. Täälläkin on anna kuivua 24 tuntia, eli kaikki on vesipestävää. Aivan erinomaista. Meneekö nyt helposti takaisin? Menee. Luukku kiinni ja filtteri takaisin. On hyvin aplemainen olo kyllä tästä tulee. Joo, katsotaan sitten noita lisävarusteita. Eli ensiksi täällä on tosiaan tää pieni rullallinen ja moottorillinen imuri, eli se voi laittaa suoraan tähän jos haluaa. Sieltä lähtee sähkömoottori pyörittämään harjaa. Se on semmonen. Sitten on ihan tämmönen leveämpi suutin ja harja jos haluaa. Siinä ei mitään ihmeellisempää ole. Pikalukot toimii ihan hyvin ja jämpti ei heilu. Sitten on pidempi varsi. Tätä todennäköisesti tulen käyttämään todella paljon. Tuosta harmi. Joo, tuosta kun painaa. Ei keskeltä keinu. Tätä tuu varmaan jo tosiaan käyttää tosi paljon, että pöydältä kun imuroi, niin sit on helppo imee. Ei tarvitse mitään vanhanaikaista niin sanotusti imuria hakea. Muutenkin robottimuri hoitaa lattiat meille. Niin siitäkin varmaan tulee video jossain kohtaa. Et silleen. Sitten on tää varmaan suurimmalla käytöllä meillä oleva pää, eli kopea lattiapintojen imuripää sinne. Ja tässä on kans moottori. Hyvin nivelletty. Menee varmaan ahtaisinkin paikkoihin. Kokeillaan tuolla
Tällä päällä tää on ihan... Sanoisinko, että on tämä alumiininen putki ja muovia sitten noissa päissä. Ja tosta saa vaan pikalukolla toi tohon ja toi tonne ja siinä meillä on imuri. Semmonen. Se siitä irtoaa. Lataustelakka. Taas tuli palapeli. Elikkä sinne yläosa ja kliks. Se jää sinne. Vähän on tommonen ehkä heiluva. Kyllä täytyy olla suora seinä, että noi kontaktit ottaa tuolla välissä. Eli se on vähän kallella, niin ei toimi, mutta kyllä muuten tuntuu ihan hyvin suunnitellulta. Käydään sitten vielä vähän läpi näitä teknisiä tietoja ja muuta infoa. Eli hintaa tälle, mitä mä maksoin, on 187 €, eli sisältää kaiken tämän tarvikkeineen. Imurissa on HEPA-suodatin. Suodattaa 99,97% kaikesta, 0,3 mikrometriä. Seinäteline kuuluu tähän. Eli seinätelineen kanssa tämä näyttää sitten tältä. Eli siihen saa 3 tarviketta kiinni, että yhden joutuu jättämään pois päivä tänne rikkalapio kanssa seinälle kaveriksi. Ja tuolta näkee tosiaan nyt sitten latauksen tilan, kun tää on seinässä kiinni. Ilmeisesti kun 3 LEDiä on täynnä, niin hän on valmis käyttöön. 72 desibeliä on äänekkyys. Todennäköisesti tuolla 3 teholla, eli tässä on 3 tehoa, eko, normaali ja täysteho. Täydellä teholla moottori pyörii 100 000 kierrosta minuutissa. Se on nyt hyvä tietää, kun imuroit paljon moottori pyörii. Ilmavirta on 12 ilmawattia tai 20 000 paskalia, tai no siis imuteho kuitenkin. Sekin on hyvä tietää. Siivousaikaa tällä setillä luotaan 60 minuuttia ekoteholla, 30 minuuttia normaalia, 8 minuuttia täysteholla ja jopa 164 siivouksen, todennäköisesti mitattu tuolla ekoteholla. Mutta ne tehot nyt tuntuu olevan aika samanlaisia loppujen lopuksi. Ääni nousee, mutta imuteho on yllättävän hyvä tähän tämmöiseksi pieneksi imuriksi. Riittää hyvin robotti-imurin kaveriksi. Otetaan tähän vielä tämmönen lyhyt testi lattialle ja kankaalle, että miten tää oikein pelittää. Tässä oli ensin tää kaikkein pahin, eli koiran pediste, tyyny. Kokeillaan miten lähtee tällä moottoripäällä tästä näin. Nyt täytyy kyllä sanoa, että on tehokas laite. On kyllä huomattava ero, että näitä saisi kyllä tässä hetken käsinen nyppiä tosta, kun vertaa tuota imuroitua aluetta ja käytettyä aluetta, niin on eroa. Sitten otetaan testiin leivänpahtimen edusta, siinä on aina muruja, niin kokeillaan tällä kapealla päällä. Se oli nyt pienimmällä teholla. Laitetaan täysille. Hyvin se imuro, ei voi muuta sanoa. Sitten on vielä vuorossa tämä moottoripää koville lattioille. Tuossa on nyt jotain kevyttä irtoroskaa, niin kyllä varmaan siitä lähtee. Hyvin nimeä, juu. Eli tämmönen setti. Arvosteluvideo tulee myöhemmin. Olen vähän aikaa käyttänyt ja mielipiteitä, että miltä tuntuu, onko jotain mikä ärsyttää erityisesti tai muuta. Joku unohti kuvata lopun videolle, joten mennään pelkällä äänellä. Kiitos kun katsoit videon. Ota kanava tilauksia, jos tykkäät sisällöstä ja seuraa toki Instagramissa ja Facebookissa löytyy nimellä Tekniikka Talli.
eipä tässä muuta. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi!